Olipa kerran, kauan kauan sitten, kun Vaasan kaupunki oli vain Ruotsin kuningas Gustav Vaasan suunnittelupöydällä. Korsholman kunnan eräässä kylässä, jossa menninkäiset ja maahiset sopusoinnussa elelivät, syntyi Antero alias Anders Rautakoipi, poikamies kolmannessa polvessa. Tämä tarina kertoo tulevasta suurmiehestä. Näin se menee, ja tämä tarina ei ole tosi. Äiti! Joko mä oon kypsää? Hän on Antero, alias Anders Teräskinttu, Smetsbyn ab originaali Peoples, Seppäsuvun kantaisä Visu Kinttu, oman reservaatin viisai kuka ties, oman reservaatin viisai kuka ties. Hän puusta alas laskeutui ja kansoitti tämän maan. Ab originaalis Metsbyn, siis kylän tämän maan. Hän kansi kuvan pääsi Svenska Dagbladetin, kun melkein samman veroisen hän pystyi takomaan, kun melkein sammon veroisen. Hän pystyi taikomaan. Hän on Antero, alias Anders Teräskinttu, Smetsbyn ab originaali Peoples, Seppäsuvun kantaisä Visu Kinttu, oman reservaatin viisain kuka ties, oman reservaatin viisain kuka ties, Smetsbyn ab originaali Peoples.